Okei, moro moro, tässä on Korrelia. Tervetuloa seuraamaan, kun minä pelaan Oddworld Abyss Exodusta. Minä olen tästä pelistä aina halunnut tehdä videota. Ja nyt minä teen sen, koska minä voin. Koska minä olen ohjelma sitä varten ja laatukin on tarpeeksi hyvä. Vaikka tämä pelin kuvalaatu itsessään ei ole kauhean hyvä, mutta sille ei voi mitään. Jos kuusi tulevaisuudessa tulee varmaankin ostamaan sitten tämän Oddworld New and Tasty, eli uudistetun version ensimmäisestä apesta. Näytä mitään videota. Ensimmäisestä apes-pelistä tuosta Apes Odysseystä, joka on laadultaan paljon parempi ja hienompi. Se on todella hieno. Se on aikamoinen. Maksaa 20 euroa Steamissä. Ja tuota noin. Ja se syy, minkä takia minä valitsin Exoduksen on juurikin se, että koska se uusi on uusinta versio ensimmäisestä. Ja siinä ensimmäisessä muutenkaan ei ole näitä save pointteja, eli sä et voi tallentaa, tai siis siinä on save pointit, mutta sä et niinku voi itse tallentaa, koska sä haluat vaan. Tosiaankin, mutta ennen pitemmittä puheitta, mennään kohtakin peliin. Ja täällä näyttää olevan kaikennäköisiä tallennuksia. Mä siirsin kopioin nämä vanhat tallennukset kuvalevyltä tänne. Mä oon pelannut tämän pelin siis läpi jo, niin kuin olen pelannut Odysseenkin. Tosin en pelastanut kaikkia kavereita. Sille ei valitettavasti voi mitään, en onnistunut siinä. Mutta eipä se haittaa mua, kunhan nyt pääsen pelin läpi. Täältä jostain piti kai nähdä se... kuinka monta on pelastanut kavereita. Mä muistan kyllä näkiksen täältä. Nää jotain, mä en tiedä mitä nää on, mutta mä aloitan tätä kuitenkin alusta. En mä siinä mitään menetä. Mä en muista, mä en todellakaan siis tiedä missä ne kaikki tyypit sitten on, ne mitkä pitää pelastaa tässä pelissä. Mutta... joo. Backstory. Ei kiinnosta. Show me what happened, mä oon nähnyt jo. Just start the game. Mä en kyllä tosiaankin tiedä sitten, että... kai tää aloittaa tän alusta. Aloitti. Kuuluu askelia nyt jo. Se ei oo hyvä merkki. Mistään. Täytyy asetella tietenkin nää jännästi, että pystyy pelaamaan. En nyt oikein tiedä, mikä olisi hyvä, hyvä paikka tälle ohjaukselle, kun ne nappulat on tosi huonot. Mä en tykkää todellakaan näistä nappuloista. Numlokin pistin päälle. Tästä voi tulla vielä jotain hankaluuksia tässä pelaamisen aikana, koska mä en näistä nappuloista tykkää. Nämä on tosi huonot tähän nämä. Eli tästä tosiaan shiftistä juoksia. Altista hiipii ja numeroista sitten sanoo, mitä sanoo, mä käytän, no joo, jatketaan sitten eteenpäin. Täällä on kaveri työskentelemäs, voi jumalauta. No, koko ajan juokse. Katsotaan sitten, mä en jaksanut ohjeita katsoa, koska mä oon pelannut jonkin verran jo peliä. Joo, ei kiitos, kyllä mä tiedän jonkin verran tästä pelistä, joo, mä oon pelannut tän läpi jo kerran. Tää on tästä aika harjoitusta, opastetaan. Joo. Jump and run. Joo. Toi pitäis pelastaa jotenkin. Mä en tiedä pääsikö mä nyt pelastamaan sitä edes. No. Seuraas mua. Joo. Nollasti teki tämän. Pelastettu. Ja se oli vähän pakkokin pelastaa. Employees tulee Escapes 1. Tässä näkyy toi määräkin. Joskus mä tykkään tappaa noita kanssa. Tästä ei varmaan pääse. Ei. No on hiljaa, en mä tarkoituksella tehdä. Nyt sä tulet mukaani.
Wait. Oh, nyt tuli väärä, sori. Väärä. Käsästä. Mitä helvettiä? No niin. Jaa, vihdoinkin. Vittu kun jätän nappuilta muista. Lätkäs mua turpaan! Mä en tiedä mitä tää sanoo tää tyyppi. Mä en muista yhtään. No niin. Voi ei. Näitä ainakin pitää vetää turpaan, sen mä tiiin. Okei, ehkä mä vien ensiks pois täältä ennen kuin mä vedän turpaan niitä. Nyt tuli väärä. Suomaa vetää sen turpaan. Tule tänne. Hyvä. Ei tää nyt mennyt ihan niin kuin mä suunnittelin. Mä en tiedä mihin päin pitää mennä. Mä menen tänne. Tulkaa nyt vaan perässä. Täytyy kattoo tätä paikkaa ensiksi vähän. Varmaan tonne päin pitää mennä. Täytyy hakea se yksi tänne kanssa. Vie sinnekin seisomaan. Onni lähdetä sitten. Tulkaa molemmat. No, se kos molemmat. Hei, läski. What? Tänne sieltä. Hyvä. Olisiko tämä? Olisiko kolmonen? Hei. Vittu. Voisitko sä lopettaa? Noin. No. Ei vaan. No niin. No niin. Toivottavasti täällä ei mitään vaarallista. Ei oo. No. Nyt täytyy varmaan jotenkin päästä tonne ylös sitten. Tosta ei pääse. Ja tuota noin... Mä laitan naulukaasua. Tonne ylös pitäisi päästä jotenkin. Sinne ei pääse varmaan täältä. Mä en muista nimittäin. Katson varmuuden vuoksi. Eipä taida päästä. No, juostaan tänne sitten ja katsotaan mitä täältä löytyy. Tota ei pysty ottaa valtaa täältä ainakaan. Sen täytyy täältä sitten vetää. Noin. Tänne näyttäisi olla jotain. You will be glad. Mielenkiintoista. Pääseekö tästä ylemmäs? Toivottavasti tää ei mene mihinkään. Tosta ei pääse. En mä tiedä pitäisikö tästä juosta vai ei, mut... Jos mä nyt kuitenkin hiivi. Varmuuden vuoksi. Niin kuin siinä ohjeessakin sanottiin, että hiivi! No. Mistäs tää nyt vetiikö tästä vivusta? Tästä. Jaha. Taas naurataan. Vedäs tää turpaan heitä. Ei auta, mennään tänne huoneeseen. Väärä nappula. Nyt lähdetään.
I need you. Hyvää työtä. Onks täällä joku huone? No tossa pitää nyt mennä tonne ensiksi. Mä toivon, ettei tästä kuole. Kukaan. Mä en tiedä, tapahtuuko tästä näitä sitten testi. Tästä ne ehkä pääsee ton juoksella, en varma. Joo, pääsee. Joo, hyvä. 8 tapettu. No 30. 23 täällä jossain. Nyt tästä mennään tuonne alas todennäköisesti. No ei tavallaan olla jossain salareissakin, mutta sitä on aika vaikea niin selvittää, sit, missä ne onko. Esimerkiksi täällä, olisikohan täällä joku salari? Ei täällä mitään salaria. Ei täällä mitään salaria jo. Äsken jo tuli vähän varovaisia. Täällä ollaan taas. Nyt alkaa vähän pelottaa he. Onks tässä joku pimeä kohta tähän seinään? Varmaanko ei. Oh-oh. Voi vittu, nyt meni kuseeksi. Se kuoli. Olis mennyt tallentaa. Ääk. No, ei anneta se häiritä. En mä vitti nyt aloittaa alustakaan. Itse asiassa voisi tähän väliin myös tallentaa. Hyvä. Tää nyt meni ihan putkeen. On mitäs tästä päästä jotenkin ohi? Tyttöö. Oi. Mitäs menee? Hien homma. Onks se noin sokea? Kävi mulla hyvää tuuri. Ei täällä oo ketään. Nyt täytyy päästä tänne. Ei jumalauta. Miten tonne ylös mahti päästä? Ai herra jumala. Hei pois. Joo, tosiaankin. Mä voisin joko jättää ton tohon. Eikö tää hypännyt yhden askel, yhden päähän? Kahden ohi. Ja se hakkaa se mun kaverin hengiltä varmaan. Mä en yhtään muista mennä kuin monen ruudun yli. Odotas, 1, 2, 1, 2. Eli 1, 2. 1, 2, 3. Menee kahden yli. Tuo pitäis kans pelastaa. Jotenkin. Mä oikein tiedä miten, täytyy esimerkiksi tutkia tätä paikkaa vähän, kun tänne varmaan se kuuluu viedä sitten. Ei täällä muuta oo. Quicksave tähän. Tässä pelissä oikeesti tarvitaan Quicksave. Tässä ei tarvita kuin tuo toinen. Tää on tosi tarkkaa. Odotas. Tästäkö se teki sen? Joo. Tää on tarkka homma. Oh-oh. Kuumottaa. Huhhuh. Lähdetään sitten. Olisikohan pitänyt pelastaa se muukin, toinenkin tyyppi sieltä, mutta... Eikö en mä sitä muuta pysty vielä pelastamaan, mun pitää päästä toiselle puolelle. Ensiksi jotenkin. Noin. Väärä kohta. Mä pitäis päästä tonne tonne jonnekin. Joo. Tää on kuuma. Siellä se on.
Olisin tavallaan ottaa sen valotaani, mutta se on ihan tarpeellista. Nyt vähän näyttää siltä. No ei tää nyt. Ei näytä ihan oikealta paikalta nyt. Tämäkään. Hemmetti vaan, kun ei tiedä noita paikkoja. No mä oon mennyt eteenpäin vaan. Yksi kuollut. Shit happens. Täällä nyt ei tunnu oikeastaan olevan mitään. Aika vielä. Täällä on joku salaatti. Täällä on tämmösiä, jotka ei toimi. Oh my god. Eikä se tuu tänne. Ei vittu väärä. Väärä taas saatana. Piti hiipiä. Here I am. Here I go again. Pelottaa. Aha, jaa, aha, ok. Noi pitää saada tonne. Tuolta noin. Miten sekin mahtaa onnistua? Mä en nyt oikein niitä voi... Tää muuten tuntuu olevan joku umpikuja. Mut mihin mä tarvin niitä tyyppejä? Mä tuntuu nyt olevan joku umpikuja. Täältä ei pääse mihinkään. Herra jumala. Se, niin kuin, se ei tunnu tulevan tänne, se ei seuraa mua. Ja sille. Tehän tämmönen test. Väärä suunta saatana. Paitsi tietysti jos... Mä yritin tätä. Tää toimii varmaankin. Tule sä tänne sieltä. Tänne sieltä. Jatka matkaasi. Ei se liiku yhtään mihinkään. Vaikki jos se... Ei jumala, ei lähde mihinkään. Enkä mä muista miten tää meni. Eikö ne? Jumalauta. No joo. Sitten on yksi vaihtoehto enää, että mä hiivin sinne. Ja mä luulen muuten, että siinä pitää hiipiä. Ei tässä voi muuta tehdä oikein. Enkä mä tiedä, mitä noista tapahtuu näistä jutuista. Mitkä tossa on. Aukeeks tuohon joku portti sitten? En mä muista enää. Okei, okay, mutta lähdetään se kuitenkin. Kaikille pitää. Pokee. Tulkaa alas. Vähän tyhmiä vai? Tänne vaan! Juuri näin. Kaikille täytyy erikseen sanoa. Vähän hitaita. Ja nyt hiivitään. In before joku juoksee. Hyvä. Mahtavaa.
keppi. Nyt mä oon jossain ihme paikassa, mä en yhtään tiedä missä. Mä en päässyt sinne yhteen paikkaan. Ehkä sinne pääsee myöhemmin, mutta en mä nyt ainakaan löytänyt sieltä mitään semmoista, miten sinne pääsis muuten. Tästä... No. Tääkin on aika tuttu paikka. Tää saattu muuten päästä sinne jopa. Tää voi olla salareita, joka on urukan takana. Askeleita. Voi ei! Ei tää nyt on mennyt kyllä kun mä suunnittelen. Siellä oli tommonen. Joo, mä en tiedä yhtään mihin suuntaan pitäis mennä. Oh well. Mä en muista. Et sä nyt tänne tuu. Hyvä on. Nyt lähdetään. Son of a bitch! Älä nyt räjäytä mua! Homo. Holy shit! Dude, you're mad! Mä en edes tiedä mitä hemmettiä. Oh well. Hyvältä vaikuta. No. Holy shit! Se oli lähellä. Moro! What's up? Ai. Mä en muista yhtään mistä tää... Jatko ei harjoitella. Mistä tää... Ampu. Nyt ei oikeesti... Mistä sitä nyt oikein ampui, hei? Tiputti niitä saatanan pommeja, mutta... Yks näppäimetkin kattoo oikeesti. Control and action. Slink speak. Ai, hello. Hole. Zeta plus tonne päin. Se on varmaankin tästä Zeta-asta kanssa. Moro. Niin. Voi ei. Olis sit. Mä vaarallisin näkyy. Näytä mua, mä tehnyt mitä. Mä en tiedä saaks tuota tappaa. Oh well. Tapaan se. Tonne mä mahdu. Mitä alhaalla on. Ilmeisesti ei mitään. Tonne alas ei varmaan kannata mennä, sinne varmaan kuolee tai jotain. Ei täältä ole mitään muuta enää olla sitten. Oh well.
vähän ihmetyttää ne loput tyypit. Et mihin on kadonnut? Täällä on tosiaankin tuossa yksi paikka. Joku varmaan... Salaripaikka tämä on. Yksi salaripaikoista. Employees this tunnel. Eli mä oon ihan väärässä paikassa nyt. No, mä en yhtään niinku tiedä missä se yksi paikka... Mikä se paikka on se yksi? Mitäs täällä tapahtuu? Hmm. Oh my god. Ja nää on sairaita varmaankin. Mä en vaan muista mitä piti tehdä. Katsotaan sitten. Ne ovat sairaita. Tää ei muuten tarvitse toimia. Tuli vaan mieleen. Sitten täytyy tulla näitä ihmelehtiä tai jotain, että se olisi toiminnassa. Return to 2 tunnel. Exit. No return. Boiler access. No tässä on semmonen juttu, että... En mä voi pelastaa noita oikein. Holy shit, stop. Nähän huolestuttaa nyt, kun mä en pelastanut kaikki. Kun mä osaan pelastaa näitä kaikkia, kun... Can you just... Mä lyön turpaa sua. You can... Come on. Work! Ei toimi. No mä hyppään tonne sitten, kun mä tiedän mitä tehdä. Exit no return. Jaa. Are you? Oh well. Mulla on vähän sen tunne, että se koira on jossain se paikassa, missä sen ei pitäisi nyt olla. Niin kuin esimerkiksi täällä. Huolestuttaa tosi paljon. Että te sinne tipu. Koirat sen kun lisääntyy. Niin on hyvä kuulla. Voi ei. Tästä hyvää seuraa. Mä en yhtään tiedä tota... Mihin tää vie mua. No, kai mä juoksen yhtenä. Mä tiedän kyllä mitä on pitää tehdä, mutta... Ne tippuu tosta. Nyt juostaa. Ei jumalauta! Ei! Väärä nappula on vittu. Oh well.
Mennään sitten. Ei mennyt ihan putkeen nyt, kun on nyt paino spacea. Piti painaa kontrollia, kun en muistanut nappulaa. Ja tottunut painamaan tätä spacea enemmän kuin tätä kontrollia. Kontrollia ei tarvita niin paljon. Näin kyllä sitä jonkin verran tarvitaan, mutta kun... Tää hyppyminen on tutumpaa homma. Hyvältä näyt. Joo. God damn it. Tuo on vielä näitä pieniä. Ja toi yksi ei näyttäisi tullut. Ah, tosi raakaa. Bitch. Nää olis tietysti tälläinkin saanut. Mä en tiennyt sitä. No. No minä tein nyt tavalla. Tuo oli varmaan... No. Hienoa, kun mä en nyt pelastunut kaikkia. I'm gonna take it. Kuinka sä vettä tähän? Mitään ei enää tehtävissä, jos joku kaveri on jäänyt taakse, koska mä en tätä muista. Ja. Pitäisikö mennä lähemmäs? No. Jaa, tässä kävi vähän hassusti nyt. Pääasia, ettei oo oma ukkupuolen. Kyllä tehokkaita aatteja. En tiedä mitä tästä tapahtuu. Tosta aukes toi. Jaa. Tästä ei kai pääse haastamaan. No, onneksi ei pääse. Mhm. Yeah. Jeppi. Vähän tuntuu siltä, että mä jätin nyt ne kaverit taakse, koska ellei mä jossain vaiheessa palaa sinne. En mä sieltä löytänyt mitään reittiä oikein. Mä saan kiviä lisää, kun mulla on jo. Mm. Nyt loppuu kiveä. Let's go. Mä ehkä vähän liian lähellä. No. Nyt mä en... Musta nyt mä oon liian lähellä. Ei hyvältä näytä. Ei! Damn. Olis pitänyt kuiksavettaa. There's no return. Siinä tietää niinku, et kuinka... kaukaa näitä saa heittää. Tai läheltä. Pitäis vähän niinku testata, mutta... Taas voi mennä liikaa. Jos ottaa sen tälleen kitestämään, sitten sitä tarvii... Aha. No, nyt on vähän liian kaukana. Noin. Tai varmaan voi räjäyttää. Ei voi. Oh shit.
Lisää kiviä. Noin. Ja sit mennään taas. Tästä pitäis mennä nyt niinku... Jos kuiks alettaa. Ylös. Ainakin. Päädetään. Oho. Tää todennäköisesti pysäyttää tää silkkeri. Tai sitten ei. Tai sitten joo. Tai mikä nyt onkaan. Mennä kauemmas. Onks mulla näin paljon voimaa? Kauheasti menee se ohi. Back. Mä osu siihen. Uskomatonta. Jotenkin pitää heittää siihen. Mä en tiedä, onko se ihan pakollista, mutta... No. Back. Ei tosta oikein pääse ylös muuta. Hyvä peli. Pitäisikö mennä tähän sitten? Noin. Katsotaan mitä täällä on. Aha. Ensiksi siis tänne. Sitten räjähtää pommi. Okei. Okay. Ei onneksi räjähtäneet. Mm-hmm. Tuota noin. Tästä pääsis ihan pelkästään hyppäämälläkin nyt. Arvotas, tossa on yksi ruutu. Mut tota... Sitten kyllä pääsis. Joo. Ja se on soke. Ei sinne! Toivottavasti näiden kanssa ei kauheasti joudu tekemisiin. Pääsit sä sinne? Eihän se niin hankala ollu. Nippi kai ei. On kiviä. Vieläkin. Ja toi on sokee. Sammo. Ainakin hetkeks en tiedä. Oh shit. Eikö tää väännä tästä vivusta? Hei. Pitää seistä vaan. Ai. Nyt saatiin lihasoppaa. Tai ei minä saanut. Ei se meni ihan sillä lailla, kun mä ajattelin. Mä oon vammanen, kun ei tää osaa kyykystä vetää vivusta. Oi ei. Mihin se tyyppi pitäis viedä niinku? Holy shit! Nyt on pysäytetty kaikki.
Tässä jos hienossa olisi joku aika raja. Paitsi tämän. Saan sitten tuolla pois, kun pitää avata jostain. Tuolla on tässä vipu olevan. Jep, jep. En tiedä aukesko se, mutta todennäköisesti se aukes. Mutta joku ainakin aukes. Juoksee. Hyvä. Ensimmäisellä sisään. No niin, hyvä. Hyvää työtä. Good job. Ja se tunneli sille nolla. Jahas. Tässä täällä sitten. Joo. Onneks mun näitä kiviä. Vähän kuin vaan kuolla, jos mä enin tästä. Onneks mun on kivi. Tota, noin. Luen kiitos. Mitäs täällä? Käydäs täällä. Täällä ei oo mitään. Tai sitten on. Tehdään tämmönen testi. Mulla on kiviä jäljellä. Kolme voisi heittää ne pois. Ottaa uuden satsin. Tuolta voi pelastaa. Lähdetään. Noin. Good job. Hyvin toimittu. Okei. Okay. Tää onkin mielenkiintoista. Sitten pääsee ylös. Ei pääse. Nyt mä en oikein tiedä, mihin suuntaan tästä pitäisi mennä. Miten tästä pitäisi mennä? Varmaankin noin. Oi, ei. Mä en tykkää tämmöisestä. Oh my god. Tulee kuuma paikka. Ei, ei! God damn it! Tää ei hypänny. Tää piti hypätä tosta, mutta ei se hypänny. Pääsiköhän tästä kahdella eri tavalla? Ei. Ai kuiks avetan tähän? Mä spammin spacea ihan varmuuden vuoksi. Ihan, sanotaan näin, että ihan ok suoritus oli, mutta... Noin, nyt meni oikein. Pistetäänköhän se ukkeli nyt tästä niinku palasiksi? Voi jumalauta. Pelottava. Mä luulen oikeastaan, että noin kuolee, jos mä väännän tästä vivusta.
Eikö tää ole semmoista rinkulaa, mihin noin voi viedä? Ei. Mä vien ne tänne turvaan varmuuden vuoksi. Mä vähän veikkasin jotain tuollaista. Onks täällä pelastus? No sanotaan nyt näin, että ei niitä oikein muualle voi ottaa. Nyt lähdetään. Ei, ei! Sä myös väärään suuntaan! Työs, kenelle käy rauhassa siinä? Ei tota... Voi perse reikis! Goddammit. Kyllä mä nyt otan kuiklua, niin toi oli... C14. Okei, joo. Tää on ärsyttävä. Eiku... F6 on load quick save. Mä... Toi oli kyllä niin kamala moka, että ei voi käsittää. Okei. Okay. Vaikka olis nyt varovaisempi. Tannetaan tähän vaikka. Right. Holy shit! Oh. Ei jumalauta. Ei nyt kauhean lähellä olette kuoli. Nyt mä tallennan. Äkkiä tule! Ei! Ei! No fuck! No. Ah! Dump! Tää on ihan putki. Mitä saada? Nyt kun herää kysymys. Miks mä otin noin mukaani? Damn. Mä niitä tarvin nyt. Mennä sieltä, mä teen nyt tuota. Äkä siinä. Mä vaan miettii, että miksi mä ne mukaan otin. Mä nyt tapaa sitä, hei. Vitu homo! Joo. Hyvää päivää. Meni ohi. Anteeksi. Nyt
saadaan toisenlaista lihapata. Nyt mä menen katsomaan, onko siellä vihollisia. Mitä tuolla ylhäällä? Siellä on sieltä pääsee johonkin, eli mä menen sinne ensiksi. Tää tulee näköisesti pienen ukkelit. Tuolla taisi olla joku paikka. Niin todennäköisesti ne pitää vielä ylös. Tänne. No niin, lähdetään sitten. Joo, ei mennä vielä sittenkään. Mä nimittäin haluan, että... Ei. Mennäisin taas tehdessä. Sieltä tulee nyt. Good job minä. Nyt quick save. Olipa se raskasta. Ja lisää sokeita. Eikö me voida vaan palauttaa teidän näköä jotenkin? Mä en tiedä. Kyllä, näinhän se piti mennäkin. Oh my god. No tonne etten aika pääse. Mut sit kysymys kuuluu, että... Mihin mä noin vien? Tuosta mä en pääse. Eli toisin sanoen... Mulla jäi jotain tekemättä. Varmaankin. Tai en mä tiedä. En ole ihan varma. Mä kuvittelisin niin. Tuolta tippuu näitä murusia. Tai ei se mikään yllätys sinänsä. Tästä tunne meneminen niin tarkka oli ihan helppo homma sitten. Tai en mä tiedä, saattaisi helpompi olla kuin takaspäin. Oi ei. No joo. Et oikein keksi muuta tapaa sitten niinku. Tuolla on tämmönen suljettu ovi. Tuolta ylhäältä tippuu kiviä. Ollis se. Ei pääse tonne. Mä otan riskin ja... Tää todennäköisesti ei tuu onnistumaan, mutta mä testaan silti. Kyllä vain. Siellä oli salari. Mutta sit tää nyt ei auta mua oikeastaan paljon. Koska mä oon vieläkin jumissa.
Kyllä vain. Eli joo, tosiaankin siellä oli tämmönen salari, mutta... Tuoltakin tippui kiviä. Se tässä vähän häiritseekin. Mahtaakseni sitten päästä? Tää on hankala tilanne oikeesti. No mä otan sen riskin. Mä en tiedä pääse, onko siellä mitään oikeesti, mutta... Vähän... Meni piloille tuo yritys, mutta yritetään uudestaan. Kyllä vain sielläkin jotain. Jaha. Kaikkeeni keksi. Tää on toi paikka. Hienoa, kun ei näe yhtään, missä kohta ukkoo. Kohta mä tipuun tonne ja kuole. En sentäs. Tästä pitäis päästä hyppäämään tonne jotenkin, että... No, eikö se helppo homma. Mihin asti tällä pääsee? Tuonne mun piti mennä. Aivan. Tällähän sinne mentiin. Tuota noin. Ahaa, ne pitää kaikki viedä tonne alas, siis. Mä tajusinkin. Ai, tulee pitkä reissu. Seuratkaa mua. Ei siis mun täytyy tarkistaa, ettei ne kuole tässä pudotuksessa. Joo, ei niitä. No. Noin. No pelastettu. Kuiksave. Mä yhtään on niinku, mä en tosiaankin sitten tiedä, että mihin mun pitäis nyt mennä. Mä oon vähän sekasin nyt teko. Ai. Niin, että... Tonne ei varmaan pidä mennä. Ei siellä ainakaan mitään ole. No joo, hei, tänne pitäis. Mä katson täältä, onks täällä jotain. Tuolla mä oon käynyt jo varmaan, mutta mä menen uudestaan tänne. Joo, kuule. Joo, tänne pitäis seuraavaksi mennä sitten. Employees tunnin olla SKS261 kasvua. Joo. Mä en välttämättä pelastanut kaikkia, mutta... Minkäs teet? Okei. Okay. Mä tarvitsen lopettaa tän videon, sitten tähän vedetään quick save. Kiitos kun katsoitte, tämä video oli sitten tässä. Morjes!